Tervetuloa. Nyt näyttäisi, että siellä pikkuhiljaa alkaa ihmisiä tänne liveen pääsee sisälle. Hei, laita chattiin, kun olet löytänyt tänne tiesi meidän live-webinaariin tänään. Laita vaikka chattiin, että mistä päin katsot tänään. niin, niin nähdään, että minkälainen porukka meillä tänään täällä on. Ootellaan vielä pari minuuttia ennen kuin aloitellaan. Kello on kahta vaille 12. Chattiin voit kommentoida, että mistä päin katsot. Elli tuli Tampereelta. Mahtavaa nyt tulee. Näin, aina musta tuntuu, että webinaareissa pikkasen viiveellä näkyy. Ehkä teille tulee se ääni viiveellä ja sitten mulle taas chattiin viestit viiveellä, joten tota, odotellaan hetki. Mutta laita chattiin, että mistä päin katsot tänään, kun oot löytänyt tiesi tänne liveen, niin tiedän, että mun ääni ainakin kuuluu, ainakin Ellin kommentista perusteella tota, kuuluu. Niin, niin, tota, sieltä alkaa näkymään Oulua, Kajaania ja Raumaa, Tuusulaa. Jes, hei, nyt alkaa näyttää siltä, että ainakin tekniikka pelittää, ihmiset pääsee linjoille. Mahtava nähdä siellä ollaan Oulusta useampikin. Terveisiä Ouluun, itse olen sieltä myöskin tota, siellä suurimman osa elämästäni asunut. Mahtavaa Varkautta ja Espoota siellä myös nyt näkyy. Ja Kajaanistakin näyttää, oliko sieltäkin jo kaksi tyyppiä. Ihan huippua tota, niin, saada nähdä teitä livenä täällä. Tämä on tosi pitkästä aikaa, kun mä vedän webinaaria livenä. Ja aikaisemmin tuli näitä tehtyä useamminkin. Mä tykkään tosi paljon livenä olla tällä tavalla kouluttamassa, niin Saadaan tätä keskustelua myöskin siellä chatissa sitten käytyä. Vielä minuutin verran odotellaan, että, että tota porukka tulee tänne linjoille. Sieltä te, jotka olette nyt tässä tulleet, ää, ettekä ehkä kuuluu, niin saatte laittaa chattiin, mistä päin olette tullut. Nyt alkaa näyttää, että siellä noin 50 alkaa olla ainakin jo paikalla. Yhteensä melkein 400 ihmistä on rekisteröitynyt. Toivotaan, että mahdollisimman moni tulee tänään livenä paikalle, niin päästään päästään tämän aiheen pariin, mutta kellohan ei vielä edes 12 itse asiassa ole. Yes. Hei, kello näyttää nytten 12, ja niin, niin mä toivotan teidät tervetulleeksi. Ihana nähdä siellä myöskin vähän, että mistä Päin terveisiä lähetellään. Tämä on maailmassa niin kuin ihmeellistä ja upeaa, että me pystytään kohtaamaan vaikka kaikilla eri puolilla. Mä tänään oon Helsingissä, missä asustelen tällä hetkellä perheeni kanssa ja tuun vetämään teille nyt webinaaria siitä aiheesta liittyen, että miten melkein loppuun palaneet yrittäjät leikkasivat työtuntejaan silpputyöstä jopa 50 prosenttia ja siltikin kasvattivat bisneksiään. 30 000 euron myynteihin. Ja tämä on ihan konkreettinen oikea esimerkki tuolta meidän asiakaskeisseistä ja sen takia olen valinnut sen tähän inspiraatioksi tälle webinaarille, mitä olen itse asiassa jo viime vuoden lopusta asti. Ja nyt sitten me tullaan siis käytännössä tämä teema tänne tänään tulee olemaan se, että miten sä vähennät sun työtä ja saat enemmän Tulosta. Ja mä ymmärrän, että ei välttämättä ole myöskään ensimmäinen kerta, kun joku sanoo näin, ja se voi tuntua jopa semmoiselta, että tämä on aivan liian niin kuin hyvää ollakseen totta, tai että miten, mitä se Marianne oikein niin, niin puhuu, ja ja ei kannata myöskään itseään syyttää, jos sä oot yrittänyt tehdä tätä, mutta sä et ole vielä onnistunut siinä. Ja sen sijaan, että, että sä olisit onnistunut esimerkiksi kasvattamaan sitä tulosta, niin sä oot päätynytkin vaikka tekemään entistä enemmän, ja silti ne tuloksetkaan ei edelleenkään ole näyttänyt siltä, miltä sä haluaisit niiden näyttävän. Monet yrittäjät nimittäin antaa kuvaa siitä, että ainoa vaihtoehto, menestyä ja rakentaa menestyä bisnestä on painaa hommia 247. Ja mä haluan tänään nyt laittaa sille pisteen ja näyttää, että miten sä pystyt tehdä sen toisella tapaa. Ja mulle niin kun ehdottomasti nyt, jos mietitään sitä, että mitä mä haluan, että sulle jää tähän, tänään tästä käteen, niin on ehdottomasti se, että sun ajatus on mullistunut ja sä tämän webinaarin jälkeen oot sille, että no ehkä tässä Mariannen sanomisessa on jotain järkeä. Mä tuun näyttää sulle todisteita, joten älä huoli, todellakin näkemään sen. Eli nyt kun sä pysyt loppuun asti, niin tämän webinaarin jälkeen sä voit vihdoin käyttää jopa 50 prosenttia enemmän aikaa asioihin, joita sä itse rakastat, ja siltikin jättää jälkesi tähän maailmaan. Ja toisin sanoen, tehdä vähemmän sitä, mitä sä taas et rakasta, eli vihaat, ja siltikin saada kasvatettua sitä sun yrityksen tulosta. you <laughs> Mä en tule tässä webinaarissa myymään tänään mitään, eli mulla ei ole mitään tuotetta tässä lopussa, mitä mä tuun tarjoamaan, mutta mä tiedän, että tosi monille voi olla niin, niin hyvä esimerkiksi meidän kanssa yhteistyössä päästä sinne haluttuun lopputulokseen nopeampaa, joten mä tuun kertomaan kyllä lopuksi, että miten on mahdollista kuulla siitä meidän yhteistyömallista. Mutta vaikka sä et haluaisi meille asiakkaaksi, niin mä lupaan, että tästä webinaarista on sulle ihan älyttömän iso hyöty, joten suosittelen pysymään kyllä loppuun asti nyt tänään. Ja kenelle mä oon tämän webinaarin erityisesti tehnyt, niin asiantuntijoille, konsulteille, valmentajille tai vaikuttajille, jotka tarjoaa yksilö- ja ryhmävalmennusohjelmia, koulutuksia, live-tapahtumia tai digituotteita tai palveluita. Eli ihmisille käytännössä ja yrittäjille, jotka myy sitä omaa osaamista tai tietoa. Ja sä teet tällä hetkellä yrittäjänä töitä, mutta susta tuntuu, että kaikki sun aika menee niiden silputoiden hallitsemiseen. Eli voi olla, että sun kalenteri on ihan täynnä ja hajanaisesti sä teet vähän kaikenlaista hommaa. Ja sä et siltikään pysty kasvattamaan sun yrityksen myyntiä ilman, että sä tekisit vielä enemmän töitä. Eli vähän ollaan päästy sellaiseen tilanteeseen, että ehkä niin kuin tuntuu kiireiseltä, mutta se tulos ei ole siltikään siellä, missä sä haluaisit, että se olisi ja tuolla työmäärällä missä sen pitäisi olla ja sä haluat myöskin luoda sun yritystoiminnasta jotain isompaa mutta sä et oikein tiedä miten tämä on sellainen asia kanssa mitä mä oon miettinyt vuosia ja myöskin ettinyt niitä keinoja ja on ollut koko ajan se halu kun mä oon lähtenyt vaikka omaakin yritystä perustamaan niin luoda tästä jotain isompaa työllistää myöskin ihmisiä ja niin kuin tehdä jotain vaikuttavaa ja nyt mä tuun näyttämään sulle tänään asioita siihen liittyen. Mutta ennen kuin mennään asiaan, niin laita sinne chattiin, että mikä on sun ykköstavoite tällä hetkellä yrittäjänä, ihan mikä sulla ekana vaan tulee mieleen, vaikka yhdellä sanalla vaan. Mä haluan vähän oppia tuntemaan myöskin sua, joka olet tullut tänään tätä, kuuntelemaan tätä ää, webinaaria, ja siellä on heti tulkitsisissa Kysymys. Minusta alkaa tuntua, että vähemmällä voi saada enemmän aikaa. Hyvä. Johannalla alkaa jo mindsetti siellä muuttumaan. Tuleehan tallenne, koska joutuu poistumaan. Kyllä on tallenne tulossa jokaiselle, joka tänään liveen osallistuu, mutta suosittelen nyt livenä olemaan tässä paikalla, koska todellakin myöskin on mahdollisuus kysyä multa kysymyksiä tässä nyt, kun livenä ollaan läsnä. Sieltä tuleekin nyt... Tota, tavoitteita, eli riippumattomuus, palkata ensimmäinen työntekijä, verkkokurssin ja myynti, lisää myyntiä, saada business rullaamaan auttavana yrittäjänä. Hei, tosi hyviä tavoitteita. Saa laittaa sinne lisää sinne chattiin näitä, mutta mä en näe valitettavasti, kun mä tätä esitystä katson, niin kaikkia kommentteja, joten mä palaan niihin aina tässä sitten välissä. Mutta mennään eteenpäin. Eli nyt kannattaa ottaa viimeistään ne muistiinpanovälineet esiin, sillä seuraavien 45 minuutin aikana mä tuun näyttämään, että miten sä voit muuttaa sun asiantuntijuuden jopa 30 000-100 000 euron kuukausittaiseksi liikevaihdoksi, vaikka nämä luvut kuulostaisi susta nyt vielä täysin uskomattomilta. Ja mä saan tosi monesti sitten myös tämmöisiä niin kuin vastalauseita tai kommentteja, että no mutta eihän sillä liikevaihdolla ole väliä, vaan sillä tuloksella. Mutta jokainen, josta katsoit, että kenelle tämä webinaari on nyt tehty, eli sulle, joka sitä asiantuntijuuttasi myyt, niin sä ymmärrät, että niitä kuluja tällaisessa toiminnassa ei hirveästi ole, jolloin sillä liikevaihdolla oikeasti, siis se on, sillä on väliä ja se kyllä näyttää, näyttää aika pitkälti myös sitä, että miten tota, pystyy sitten vaikka saamaan sitä voittoa, palkata sitä työntekijää ja niin edespäin. Kuinka sä teet sen myöskin nyt leikkaamalla 50 prosenttia niistä silpputöistä ja saat keskittyä itsellesi niihin mielekkäisiin ja kiinnostaviin tehtäviin siinä sun yrityksessä tai sitten vaan lyhentää niitä työpäiviä, jos on sellainen elämänvaihe tai ylipäätään vaihe, missä sä haluat niin kuin tehdä vähemmän töitä, silti saavuttaa sen taloudellisesti hyvän tilanteen, niin nyt tällä, näillä keinoilla, mitä mä näytän, niin sä siinä pystyt onnistumaan. Ja, ja mulle tosi tärkeää on myös tämä, että, että ne mielekkäät ja kiinnostavat tehtävät, koska mä haluan tuoda semmoista niin kuin ajattelua ja tavallaan mindsettiä yrittäjyyteen, että sun on mahdollista, sun ei tarvitse tehdä yrittäjänä töitä ja tehtäviä, jotka, joita sä vaan vihaat, mutta toki siihen päästäksesi sun täytyy tehdä asioita, joita me nyt tänään tullaan käymään läpi. Ja näitä samoja asioita esimerkiksi me ollaan meidän asiakkaan Tellun kanssa tehty, ja Tellu sanoi, omin sanoin näin, että puolessa vuodessa kokonaisuudessaan Instan kautta 240 000 euroa myyntiä, ja lisäyksenä, että on lomailut enemmän kuin koskaan. Tai sitten vaikkapa meidän asiakas Anna Perho, joka, joka vihdoin 30 vuoden jälkeen tietää nyt, mitä hän haluaa tehdä isona, ja hän sai meiltä simppelin mallin sen osaamisensa paketoimiseen ja skaalaamiseen. Eli nämä on niitä asioita, mitä kun oivaltaa, niin mitä voi tapahtua, ja mitä me ollaan tehty meidän asiakkaiden kanssa myöskin. Ja nämä kaikki, nyt nämä asiakas niin nämä on haastatteluja, jotka mun YouTube-kanavalta on nähtävissä ja katsottavissa, jos kiinnostaa. Mutta miksi sun pitäisi kuunnella mua tästä aiheesta? Tämä on mun kahdeksas vuosi yrittäjänä, josta mä oon viimeiset viisi vuotta oikeasti jokaisen työpäivän, mitä mä oon töitä tehnyt, niin käyttänyt oman asiantuntijabisneksen kasvattamiseen ja, ja tota, kehittämiseen. Ja mun yritys Smart Mentoring on auttanut jo yli 312 yrittäjää tuotteistamaan asiantuntijuuttaan arvopohjaisesti sekä nostamaan myyntäjään premium-asiakkailla. Sen lisäksi mä oon kirjoittanut tämmöisen tietokirjan Simubisneksestä ja on kahden pienen lapsen äiti. Ja tämä ei ole mun mielestä turha maininta todellakaan, koska kaikki, jotka on vanhempia tai tietää yhtään, millaista perhe-elämä voi olla, niin ymmärtää, että ei ole pelkästään niiden mielekkäiden tehtävien kannalta tärkeää vapauttaa sitä omaa aikaa, vaan jos on niitä lapsia, niin se, ei, se vaan on niin mahdotonta tehdä niitä töitä 24-7, mikä on saanut mua myöskin etsiä näitä erilaisia keinoja sen oman bisneksen kasvattamiseen. Paljon olen tehnyt asioita oikein ja Kiitos niiden asioiden. Mä tällä hetkellä olen tilanteessa, jossa nyt en olen, mutta mä en ole mikään supersankari todellakaan, koska paljon on te tullut tehtyä asioita myöskin väärin. Eli nyt sitten, mitä mä sanoisinkin, ähm, niin... Nämä väärät virheet ja sudenkuopat, mihin on itse astunut, on niitä, mitkä on sitten oikeastaan olleet merkitseviä ja niitä, niitä oppeja, joiden avulla sitten on pystynyt löytämään myöskin ne oikeat keinot tehdä sitä bisnestä ja koska mä oon selvittänyt kaiken sillä vaikeimmalla tavalla, eli itse yrittämällä ja niin, niin erehtymällä, niin nyt sä saat ohituskaisten ja mun toive on, että edes yhden asian tämän webinaarin jälkeen sä voisit välttää sen jonkun yhden virheen vaikkapa mitä mä oon tehnyt, koska nyt sä oot kuullut multa sen, että miten sä voit sen välttää. Vaikka mä myös tiedän, että yrittäjänä meille kaikille siihen matkaan kuuluu se, että me tehdään niitä virheitä ja vaikka mä nyt kertoisin jostain, niin silti saattaa toki käydä niin, että sä vahingossa päädyt sinne samaan sudenkuoppaan, mutta ainakin siinä tapauksessa sä tiedät, että tämä on ihan tavallista tässä tilanteessa, koska Mariannekin sanoi jo silloin siellä webinaarissa, että näin käy tässä vaiheessa, kun näitä asioita tekee. Mutta miten mä tosiaan päädyin tähän tilanteeseen, niin 2020 mä perustin Smart Mentoringin silloiselta nimeltään Career Girl oli mun tämmöinen nuorten naisten urayhteisö, jonka mä rakensin somessa tuhansien naisten yhteisö, jossa sitten mä parin vuoden aikana myin yli, reippaasti yli 1100 verkkovalmennusta. Ja tässä on vähän slaidilla näkyykin, että intohimosta unelman bisnekseksi oli mun eka verkkovalmennus ja kaikenlaista tuli myytyä verkossa parista kympistä sinne muutaman sadan euron arvosiin valmennuksiin, ennen kuin mä tein siirron näihin premium-valmennuksiin. Ja muutos näihin premium-valmennuksiin tuli siinä kohtaa, kun kaikki mun tulot ja mun säästöt oli mennyt tuohon Facebook-mainontaan ja kalliiseen mentorointiin, mitä mä olin käyttänyt. Ja se veti mun yrityksen yli 7300 euroa tappiolle. Mä olin, yli, mä olin tässä kohtaa 18 kuukautta yrittänyt ja tota, mä olin totaalisessa aallon pohjassa. Mä en ollut pystynyt ollenkaan vielä siinä kohtaa missään vaiheessa nostamaan itselleni palkkaa. Ja nimenomaan mä olin vaan harjoitellut sitä, että kuinka mä pystyn tätä verkkovalmennusbisnestä nyt rakentamaan. Ja mun eka ajatus oli tietenkin se, että, että, miten mä saan tämän homman kannattavaksi, jotta mä voin jatkaa. Koska mulla oli tärkeää vaan se, että mä haluan tätä mun omaa yritystä ja sitä niin, niin isopaa vaikutu, isompaa vaikutusta tehdä sillä mun yrityksellä. Ja tota, silloin se oli enemmän vielä mielessä, entä se oma palkkakaan, koska koin, että, koin, että niin, niin en halua lopettaa sitä toimintaa nyt tähän. Ja mitä, mitä, mä sitten siinä kohtaa tein, niin mä päädyin pakkaamaan mun kaiken siihen asti kertyneen osaamiseen 3000-5000 euron arvoseksi valmennuspaketeiksi. Ja mun aikaisempi tausta huomioiden mun työkokemus aikaisemmista palkkatöistä, tämmöisistä vastaavista liikkeistä, niin kuin ketjuliikkeistä sekä sitten mä olin kasannut siinä kohtaa sen Career Girl-yhteisön, auttanut niitä tuhansia naisia siellä verkossa myymään myöskin omia palveluitaan yrittäjinä, niin mä loin sitten vähittäiskaupan ketjuyrityksille tämmöisen naismyyjille suunnatun myyntivalmennuksen ja naismyyjille, jotka vielä palvelee myös naisasiakkaita, eli todella kohdennettu tämmöinen valmennus ja, ja tota, mä pilotoin sen ottamalla suoraan yhteyden näihin isoihin yrityksiin, ketä tuossa slaideillakin näkyy näitä esimerkkejä. Ja 12 viikossa mentiin sieltä tappiolta sellaisiin lukuihin siellä mun yrityksen pankkitilillä, että mä en ollut aikaisemmin koskaan nähnyt itse asiassa millään mun henkkotililläkään sellaisia rahoja, ja lopulta päädyttiin 21 vuonna sitten päättämään vuosi voitollisesti, ja mä olin kuitenkin tässä kohtaa edelleen jumissa siinä, että nyt mä yhtäkkiä myinkin, vaihdoin sitä mun aikaa rahaan, ja olin siellä tota, niin kuin paikan päällä kouluttamassa näitä asiakkaita ja se ei ollut oikeastaan se ajatus siitä verkkovalmennusbisneksestä, mitä mä olin alun perin lähtenyt tekemään ja kuinka mä pystyn tuhansia ihmisiä auttamaan verkon kautta niin kuin paikka kuin Joten mitä mä sitten päädyin tekemään oli seuraavanlaista, eli mä aloin testaamaan, että miten mä voin yhdistää tämän B2B-puolen premiumin ja sitten tämän verkkopuolen kokemuksen, mitä mulla oli tullut siitä, kun mä olin niitä tuhansia verkkovalmennuksia myynyt. Ja mä yhdistin sen yhdeksi tämmöiseksi tämän nykyisen Instant Growth Accelerator-ohjelman esiasteeksi ja testasin sitä livenä. Mulla tuli noin kymmenen henkilöä Helsingissä livenä. Mä koulutin ja katsoin, että okei, että tämä tuntui helpolta myydä. Nämä ihmiset oikeasti arvostivat sitä apua, ne tarvistaa apua, että tässä voisi nyt olla jotain. Ja sitten mä lanseerasin sen somessa ja etsin viittä testiasiakasta. Ja yhtäkkiä mulla oli 30 asiakasta ja mä tajusin, että okei, tässä on nyt jotain todellakin isoa. Ja sitten siitä se lähti ja nyt 22 vuoden alusta, niin me ollaan oikeastaan Smart Mentoringilla ainoastaan myyty tätä Instant Growth Accelerator-ohjelmaa, kehitetty sitä, paranneltu sitä ja mä oon rakentanut siihen ympärille tiimin. Siellä näkyy kuvassa meidän meidän asiakkuustiimin Saana ja Veera sekä mun johdon assistentti Sari, kun meillä oli taas pari viikkoa sitten tiimipäivää ja vähän kehitettiin taas itseämme ja tätä yrityksen toimintaa. Ja myöskin luonut sille tosi selkeän myyntiprosessin. Tuossa näkyy screenshot meidän Slack-kanavalta Ring the Bell, jossa on tänäänkin jo kaksi kertaa kilautettu myyntikelloa, kuinka meille tulee jatkuvasti asiakkaita, tähän meidän Instant Growth Accelerator-ohjelmaan, eli yksi tuote, yksi markkinointia, ja se on ollut se, niin kuin mikä lopulta sitten nosti tämän oman yritykseni sinne siihen tilanteeseen, että itse asiassa mä pystyin melkein vuoden viettämään Portugalissa myöskin mun perheen kanssa, ja nimenomaan saavutin sen paikkariippumattomuuden, ja se niin, niin, tota, ulkoistin itseni siitä yrityksen tekem niin kuin normaalista päivittäisestä toiminnasta, eli se oli lopputuloksena sitten, mitä, mitä nyt viimeisten vuosien aikana on tehnyt. Ja tänään mä tuun näyttämään nyt sulle kolme avainta, joista ensimmäinen on se, että näin sä teet itsesi, itsestäsi 20 tunnin toimitusjohtajan, vaikka sä vielä tällä hetkellä puskisit hommaa 247 joka päivä vuoden ympäri. Tai kakkosena, että miten sä kopioit McDonaldsin miljardien myynnin salaisen aseen lisäämättä tuntiakaan jo sun minuuttiaikalla taulutettuun kalenteriin. Tai miten jopa kymmenkertaistat sun myynnin yhdellä pienellä säädöllä. Ja tämä on se sama säätö, jolla meidän asiakkaat onnistuu kerralla palvelemaan kourallista asiakkaita ja siltikin rikkomaan 20 tonnin myyntejä. Oottakaa, nyt mä laitan tuolta. Mennään hei ensimmäiseen avaimeen. Jos sulle tulee jotain kysymyksiä mieleen, niin kirjoita ne itsellesi ylös ja laita ne mulle vasta lopussa, niin sitten mä en missaa niitä tuolta chatista, jos sä oot nyt laittanut sen, niin siinä on tullut jotain ja mä en kerkeä lukea sitä. Eli näin sä teet itsestäsi tämmöisen 20 tunnin toimitusjohtajan, vaikka sä tällä hetkellä vielä puskisit hommaa kellon ympäri, vuoden ympäri. Mitä sä saatat ajatella on se, että kaikki sun ympärilläkin olevat yrittäjät työskentelee yötä päivää ja tämä kuulostaisi aivan liian hyvältä ollakseen totta. Eli siis tuntuu niin että tässä nyt jotain koitetaan huijata, toi ei ole mahdollista. Mutta mitä jos yrittäjän kuuluisikin tehdä vaan 20 tuntista työviikkoa. Ja silti onnistua ylläpitämään yli 30 000 ja siitä yli olevaa kuukausiliikevaihtoa. Tai jos me leikitään ajatusleikkiä, että mitä jos se olisikin totuus, että mitä vähemmän sä teet, niin sitä enemmän sä saat tulosta. Mä tuun näyttämään nyt seuraavaksi ensimmäisen asian, jota yrittäjyyden oravan pyörästä hyppääminen vaatii. Mutta sitä ennen mä haluan taustottaa tätä sillä, että jotta sä saat sen sun yrityksen käyntiin, niin sun tarvii sanoa kaikille kyllä siinä alussa ja tehdä kaikki itse. Se on se normaali keino, mitä täällä nyt mä luulen, että huone on täynnä yrittäjiä, niin te ymmärrätte sen. Ja se on se keino, millä sä oot päässyt todennäköisesti tähän pisteeseen. Mutta se keino, jolla päästiin tähän pisteeseen, ei ole sama kuin millä me tullaan pääsemään siihen seuraavaan etappiin. Ja mä tykkään itse ajatella tosi paljon sitä sellaista, että, että, se, kuka, tai että mä en ole se henkilö, joka tulee saavuttamaan mun seuraavan tavoitteen, vaan mun täytyy itse muuttua sellaiseksi henkilöksi, joka arkipäiväisesti toteuttaa niitä tavoitteita, mitä mä tällä hetkellä vasta haaveilen toteuttavani. Ja nyt tämä ensimmäinen avainasia on, että sun täytyy muuttua tekijästä liideriksi. Eli yrittäjänä sä et voi tehdä töitä kuin työntekijä ja olen huomannut, mitä enemmän olen keskustellut asiantuntijoiden kanssa, että suurin osa tulee sieltä asiantuntijatöistä, korporaatiomaailmasta ja alkaa pyörittää omaa yritystään sillä samalla tavalla, mitä he ovat tehneet siellä palkkatöissä ja tottunut tekemään töitä kahdeksasta neljään ja niin kuin tietyllä kaavalla, tietyllä tavalla. Ja tässä on nyt kyse siis mindset-muutoksesta aivan ehdottomasti, mutta tässä on myöskin kyse ihan konkreettisista teoista. Jos sä koet tällä hetkellä, että se sun työ on uuvuttavaa, niin se todennäköisimmin johtuu siitä, että sä teet liian vähän sitä, mikä sua eniten kiehtoo ja innostaa. Ja nyt jos mietitään, että miksi sä oot lähtenyt yrittäjäksi, niin meillä usein on se halu, me lähdetään pois sieltä päivätyöstä, jotta me ei päästäisi irti siitä oravan pyörästä. Mutta sitten me päädytäänkin yhtäkkiä siihen yrittäjyyden oravan pyörään, kun me huomataankin tekevämme asioita, mitkä oikeasti ei ole yhtään sellaisia, mitkä meitä innostaa, mutta ne pitää vaan tehdä, koska tätä yritysten nyt on pyöritettävä ja nämä kaikki asiat silti kuuluu tehdä, jotta tämä yritys pyörii. Ja mitä nyt sitten, jos mä sanoisinkin sulle, että mehän tehdään rahaa ostaaksemme aikaa. Ja tämä usein unohtuu yrittäjiltä. Ja jos me vielä mietitään tarkemmin sitä, että 20 prosenttia siitä sun tekemisestä tuo 80 prosenttia tuloksista. Eli nyt kun sä oot siinä oravan pyörässä ja teet kaikenlaisia hommia, niin vielä todennäköisempää on se, että suurin osa siitä työstä, mitä sä teet, ei tuo edes sun yritykseen tulosta. ja Se ei, se ei ole mitään sellaista, mikä suoraan näkyisi siellä viivan alla, mutta sä vaan teet sitä, koska niin vaan kuuluu tehdä tai tämä vaan nyt on, mitä mun pitää tehdä ja sä ajattelet sillä tavalla vielä. Ja sitten myöskin, ää, mitä tulee tähän, että me os, voidaan ostaa sitä aikaa itsellemme, niin nyt te, se, että sä saatat pitää siellä useita hattuja päässä yrittäjänä, niin tämmöinen yksi tärkein juttu, mitä mä oon ymmärtänyt ja kuullut, ja mun mielestä on tosi tärkeä yrittäjien ymmärtää, on se, että jos ei sulla ole assistenttia, niin sä olet assistentti itse. Ja sen lisäksi... Se todennäköisesti, jos ei sulla ole myyjä, niin sä oot myös myyjä. Jos ei sulla ole Markkinoja niin saat se markkinoija. Ja mehän lähdetään yrittäjäksi niin, että meillä on ne kaikki hatut päässä ja, ja tota niin, niin nyt sitten Tämä webinaari toivottavasti muuttaa sitä ajatusta siitä, että miten sä voit alkaa pikkuhiljaa ottaa niitä hattuja sieltä sun päästä pois. Mä luin tällaisen tosi mielenkiintoisen kirjan Dan Martelilta kuin Buy Back Your Time. Ja nyt mulla on muutama jut nosto, mitä mä haluan nostaa tähän. Ja ainoa tapa nostaa sun bisnes sinne seuraavalle tasolle on käyttää sun aikaa ainoastaan seuraavan kolmen kaltaisiin asioihin. Sellaisiin, joissa sä oot itse erinomainen, jo, eli kenenkään muun ei sitä kannata tehdä siellä sun yrityksessä. Tai sä todella nautit siitä, mitä sä teet. Tietenkin sun kannattaa tehdä sitä, koska miksi ei? Sä teet, mitä sä nautit. Mutta myöskin sillä on korkein arvo sun yritykselle. Mieti, jos sulla sä tekisit pelkästään tällaisia tehtäviä, niin miltä sun arki voisi näyttää, miten ihanaa se voisi olla, jos sä voisit oikeasti tehdä niitä asioita, mistä sä nautit, mutta niistä tulisi myöskin se korkein tulos sun yritykselle. Ja täällä oli mielenkiintoinen ajatus myös, että jonkun muun pitäisi tehdä 95 prosenttia kaikista tehtävistä, tai ei pelkästään yrittäjyyteen liittyvä, vaan ylipäätään tämä voi myös tarkoittaa sun arjessa olevia tehtäviä, eli Eli kyllähän sä voit niin alkaa ulkoistamaan myöskin monia asioita sieltä sun arjesta. Ja sä voit aina saada lisää rahaa, mutta et aikaa. Ja mun mielestä tämä on niin kaikista tärkein, mitä mä aina mietin, kun mä teen vaikkapa investointipäätöksiä, että ostanko mä jotain, maksanko mä jostain avusta, mitä mä voin saada, niin mä mietin sitä, että okei, että no tämän rahan, mä voin aina tehdä takaisin, mutta sitä aikaa, minkä mä säästän, niin mä en voi sitä saada takaisin ikinä, jos mä käytän sen nyt tässä opetellen ottaen haltuun jonkun uuden asian tai sen sijaan, että mä vaan maksaisin jollekin, joka osaa sen tehdä ja se on sille miellyttävää, se tykkää ja nauttii siitä ja se on siinä erinomainen ja kenenkään muun ei kannattaisi sitä tehdä. Niin miettikää, jos me kaikki yrittäjät keskityttäisiin näihin asioihin ja sitten me pystyttäisiin myöskin ä, ottaa niiltä muilta sitä apua siinä, missä he ovat todellakin erinomaisia ja rakastavat tehdä sitä. Yksi tärkeä ajatus myöskin on sellainen, että älä palkkaa kasvattaaksesi sitä sun yritystä, vaan ostaaksesi se sun aika takaisin. Eli tässä on myöskin ero, että sun ei kannata vaan äh, välttämättä palkata ensimmäisenä sitä myyjää, jotta se sun yritys saisi enemmän myyntiä, vaan voikin olla tärkeämpää, että sä vaikka itsellä pidät sen myynnin ja palkkaat ekana assistentin, joka auttaa sua vapauttamaan sun ajan kaikesta siitä niin nippelihommasta ja silpputyöstä siellä sun arjessa, ja silloin sä voitkin, keskittyy tekemään enemmän myyntiä ja sitä kautta kasvattaa myöskin sitä sun yritystä ja saada aikaa takaisin. Ja sitten myös tämä on mun mielestä nyt viimeinen itse asiassa näistä Dan Martelin ajatuksista, eli kipu ei ole vapaaehtoista, mutta kärsimys on. Tämä on englanniksi ollut, että pain is not optional, but um, but suffering is, tai joku tällainen. Ja tota, mitä mä itse näen, että tämä tarkoittaa, niin on ehdottomasti se, että että me ei voida välttyä siltä, että meillä tulee niitä haasteita ja tulee niitä vaikeita hetkiä ja niin ne voi satuttaa myöskin meitä tai niin saada meille ikäviä tunteita ja muuta, mutta se, että me jäädään kärsimään sellaisista asioista, niin se on myös meidän tota, valinta, että jos ei me tehdä mitään sille asialle ja sille ongelmalle, vaan me vaan jäädään, että, että Tämä nyt vaan on, tämä yritys on tällaista. Mun täytyy 24 7, mun täytyy tehdä nämä kaikki asiat, jotta tämä yritys voi pyöriä. Niin tämä on nyt sitten sun oma valinta ja mä haluan tänään näyttää ja vaihtaa sun ajatusta myöskin tästä. Ja nyt miten me päästään tässä ensimmäisessä avainasiassa, eli sieltä tekijästä muuttumaan liideriksi, niin mä näytän sulle nyt kolmivaiheisen ajanvapauttamisstrategian. Ota muistinpanot välineet esiin, kirjoitan nämä ylös. Me ei jäädä tänään tätä tekemään tätä tehtävää, mutta sä voit tämän webinaarin jälkeen ottaa ajan ja tehdä tämän. Eli ensimmäisenä mieti, mitkä on niitä tehtäviä, joiden parissa ajantaju menee ja sä koet olevasi parhaillasi, parhaimmillasi. Eli mikä on se sun uniikkikyky? kyky, mikä on just se, mistä sä nautit ja mitä sä haluat tehdä. Ja mä voin sanoa tällaisen paljastuksen, että minulle esimerkiksi tässä webinaarissa Puhuminen ja oleminen on nimenomaan mulle se, että missä minusta tuntuu, että mä oon hyvä, mutta mä myös nautin tosi paljon tämmöistä live-tilanteista ja hetkistä. Mutta sulle se voi olla jotain ihan muuta. Ja nyt esimerkiksi, miten se on näkynyt, näkynyt vaikka mun arjessa, niin mä olen pystynyt ottamaan apua vastaan vaikkapa näiden webinaarislaidien tekemisessä, joka taas ei ole mitään mun vahvuutta tai mun erinomaista alaa. Ja kakkosena mieti, mitkä on niitä ne 20 prosenttia niistä tehtävistä jotka tuo sun bisnekseen 80 prosenttia tuloksista. Mitä se voisi tarkoittaa? Onko se nyt esimerkiksi, koska todennäköisemmin, jos mä mietin nyt vaikka mitä mä näen meidän asiakkaiden tai muiden yrittäjien, joiden kanssa mä juttelen, niin tekevän, niin saattaa olla vaikkapa, että, että sä kirjoittelet pitkään jotain kivoja Instagram-kuvatekstejä tai noita siis noita storytekstejä, jotka häviää 24 tunnin aikana versus, että sä vaikka vetäisit sen ajan liveä instassa, joka samantien tuo sulle jonkun liidin sun inboxiin, joka pyytää, että hei, mistä mä voin ostaa sun palvelun. Niin huomaatteko, mikä ero, että kumpaan sä käytät aikaa, kumpi tuo niitä tuloksia ja mitä se voi sun tilanteessa, sun yrityksessä tarkoittaa. Niin listaa nämä asiat. Ja todennäköisesti niitä tuloksia tuottavia asioita ei ihan hirveän montaa ole. Ja sitten mieti myös sun omista tehtävistä, eli nyt tämä sun 80 prossaa, mistä taas ei välttämättä seuraa sitä suoraa tulosta, niin mitä sä voisit ulkoistaa sieltä sun työlistalta saman tien? Mä nyt kannustan sua tekemään jotain, eli hankkimaan esimerkiksi sen Assarin edes viisi tuntia viikossa. Onko sulla joku niin, niin jo lähipiirissä edes tai jossain verkostossa tai laitat vaan. Mä esimerkiksi itse laitoin Facebookin naisyrittäjiin vaan lyhyen viestin, että etsin assistenttia ja sieltä on nyt mun nykyinenkin johdon assistentti. Mä sain 30 hakemusta, haastattelin heistä kolme ja sieltä löytyi Sari, jonka kanssa mä teen töitä. Eli hyvin nopeasti ja helposti sille löytyi sieltä ja me aloitettiin vähäistä ja nyt hän on meillä kokoaikainen työntekijä. Ja tai pyydä edes vaikkapa tästä lähtien sun puolisoa tai sun lasta ottamaan koppi jostain kotihommasta, jonka sä oot nyt tehnyt tähän asti. Mutta sitoudu nyt tekemään ensimmäinen tai seuraava ulkoistus ihan mikä tahansa. Eli vapauta nyt edes vähän sitä sun aikaa, jotta sä voit keskittyä niin sulle tärkeisiin ja niin, tota, mieluisiin asioihin. Eli nyt lupaa mulle, että teet tämän. Listaa tämä nyt itsellesi sinne. Ota vaikka kuva tästä puhelimella. ja, tota, niin, niin, ja sitoudut tekemään tämä, niin ainakin on jotain nyt sitten tästä webinaarista myös heti samantien tullut tulosta. Ja tällä samalla tavalla Jutta on vapauttanut aikaansa esimerkiksi hänen etätiimilleen ja skaalannut yritystä neljännes miljoonaa vuodessa. Ja tästä myöskin videohaastattelu siellä mun Instagramissa, niin ei vaan tuolla tuota, no Instagramissakin joo, mutta myös mun YouTube-kanavalla löytyy. Ja mä kurkkaan nopeasti sinne tota, chatti ja tallenne on tulossa, kyllä. Ja hei, mennään seuraavaan avaimeen, jotta saadaan tämä aika hyödynnettyä mahdollisimman parhaalla tavalla. Eli miten sä kopioit McDonaldsin miljardien myynnin salaisen aseen lisäämättä tuntiakaan jo minuuttiaikataulutettuun kalenteriisi? Tässä kohtaa mä huomaan, kun mä mietin, että okei, mitä ihmiset saattaa ajatella, kun he kuulee jotain tällaista, niin et mä haluan olla yksin yrittäjä sen takia, että mä säilytän sen mun vapauden. Eli mä nimenomaan en halua palkata ketään, jotta mä saan pidettyä sen mun vapauden. Mutta mitä jos? Todellinen vapaus tuleekin siitä, että se sun business ei ole riippuvainen täysin sinusta. Ja rahaa virtaisi sun yritykseen, vaikka sä pitäisit äitiyslomaa tai lähtisit esimerkiksi sun rakkaan kanssa sun haaveilemalle pidemmälle lomalle. Mä tuun näyttämään nyt. Toisen asian, jota sun yrittäjyyden oravan pyörästä vapautuminen vaatii. Ja Sitä ennen taustatuksena sellainen juttu, että jos et sä tiedä nyt, että miten sä sait sun viimeisimmät asiakkaat, ennustettavani säännöllisen asiakashankinnan saavuttaminen on mahdotonta. Ja mä sanon tämän sen takia, koska niin moni yrittäjä, kenen kanssa mä itse juttelen täällä arkisin, niin he eivät tiedä sitä. Ja he siltikin, niillä kaikilla on se sama haave siitä, että se asiakashankinta olisi ennustettavaa ja säännöllistä ja kuukaudesta toiseen tulisi tulosta. Ja sen lisäksi, että sä teet jo nyt itse sen myynnin ja asiakastyön, sä koitat vielä siinä sivussa markkinoidakin siellä somessa. Nyt tämä kakkosavain on se, että sun täytyy systematisoida sun toiminta, yrityksen toiminta, luomalla prosesseja. Ja mulla oli mentori aikaisemmin, joka mun mielestä tosi hyvin aina sanoi, että, että sun tehtävä on luoda näitä prosesseja ja antaa muiden pyörittää niitä sun puolesta. Eli tämä on nyt, jos mietitään myös sitä McDonald'sia, niin se esimerkki myöskin siitä, kuinka jos sä mietit, että he voi laittaa sinne kenet tahansa tekemään niitä hampurilaisia, ja siellä joku tekee sitten sillä tota, bisneksellä kuitenkin sitä tulosta, vaikka ei itse ole siellä niitä hampurilaisia tekemässä. Ja mikä nyt on sun yrityksen kannalta tärkein prosessi ja tärkeintä, niin on asiakashankinta. Ja sen takia mä tuun nyt tänään näyttämään esimerkin tämmöisen jatkuvan asiakasvirran prosessista, koska mä tiedän, että tämä on mikä siellä nyt äskenkin, kun tavoitteita teiltä näin, niin se kiinnostava asia, eli miten saada lisää asiakkaita. Ja tässä on nyt tällainen ähm, esimerkki visuaalisesti tämmöisestä prosessista. Ja käydään läpi nyt vaihe vaiheelta, että mitä mä tällä tarkoitan. Eli nyt siellä ensimmäisenä näkyy se, että sä laitat jonkinlaisen panoksen tähän sun prosessiin. Ja ensimmäinen askel on se, että sä lähetät käytännössä markkinaan signaalia siitä, että mitä sä teet. Ja tämän, tässä nyt vaiheessa se tehtävä niin on tai mitä se tarkoittaa, niin on houkutella silmäpareja sun sisällön pariin esimerkiksi sosiaalisessa mediassa. Eli tämä esimerkki on nyt aika lähellä meidän myyntiprosessia vaikkapa. Eli nyt sitten moni ymmärtää tämän väärin ja he koittaa tarjota palveluitaan heti siellä somessa, siinä sis sisällössä jo. Eli tämä ensimmäinen vaihe, tämä signaali, niin siinä hypätään jo käytännössä sinne myyntiin, vaikka se on vasta ihan siellä viimeisenä. Ja nyt siis, mitä sä, niin, niin tota, sun pitäisikin tehdä, niin, ja mieti, että miten sä muuttaisit sitä sun sisältöä siitä semmoista tosi myyvästä, että hei, minulla on tällainen valmennus, että oletko kiinnostunut, tai minulla on tämmöinen palvelu, äh, haluatko niin kuulla lisää, niin miten sä muuttaisitkin tätä sun sisältöä, jos sun tavoite olisi herättää mahdollisimman suuren joukon kiinnostus. Ja jos sä nyt kurkkaat esimerkiksi mun somea, saa käydä laittaa seurantaa. Marianne Lehikoinen löytyy LinkedInistä ja Instagramista, ja Smart Mentoring löytyy myöskin erikseen vielä Instagramista. Niin jos sä katot niitä sisältöjä, niin nehän on nimenomaan, ne on luotu sillä ajatuksella, että mä herätän sillä tunteita tai se herättää sen kiinnostuksen. Ja sen tosi moni jotenkin niin kun näkee, ja koska tämä on vähän ehkä erilainen tapa, mitä moni saattaa markkinoinnista puhua, niin se voi aiheuttaa nyt semmoista hämmennystä, että miksi täällä puhutaan vaikka näistä luvuista, myyntiluvuista vaikkapa, mutta sehän nimenomaan, ainakin mitä minä olen tutkinut ja tehnyt tämmöisiä testejä, niin on se, mikä herättää sen kiinnostuksen ja saa ne silmäparit sinne katsomaan, uudet ihmiset näkemät, mistä tässä on kyse, mikä on homman nimi, ja siellä ei ole tehtävä vielä siis myydä. Ja sitten kakkosena, nyt sitten kun me ollaan saatu sitä kiinnostusta sieltä, niin me tarvitaan tota, se joku keino niin kun vielä saada merkki siitä, että se, kuka on se kiinnostunut. Ja silloin sä lisäät sinne sun some-sisältöihin toimintakehotteen, joka ohjaa näitä kiinnostuneita nostamaan käytännössä käden pystyyn, että hei, minä olen kiinnostunut, tarvin apua tässä ja laittamaan esimerkiksi viestiä. Mutta vaikkapa tässä tapauksessa jokainen, joka tänne on tänään mä katsoin, että 391 osallistuja itse asiassa tähänkin oli, webinaariin oli ilmoittautunut, niin sehän on 391 kertaa kiinnostuksen ja käden nostaminen pystyyn, että hei, mua kiinnostaa tämä aihe, tämä voisi auttaa mua, ja nimenomaan tämä on nyt se seuraava vaihe, mitä sun siellä myynti asiakasvirran prosessissa täytyy olla paikallaan. Sen lisäksi sä tarvit konversion mekanismin, eli millä sä saat ne kiinnostuneet nyt sitten seuraavaan vaiheeseen eli sun myyntiprosessiin, niin nyt sitten tässä mun esimerkissä, mä käytän tätä somea esimerkkinä esimerkiksi nyt vaikkapa Instagramissa, sulla on siellä se postaus, joka on herättänyt kiinnostuksen, ihminen on laittanut vaikka kommentin, että hei, saanko lisätietoja tai muuta, ja nyt sitten sulla on siellä viestit käytössä, jossa sä voit laittaa se tyypille, jo, niin, niin viestit ja saada hänet nyt sitten sinne myyntitapaamiseen. Eli viestin välityksellä ohjata potentiaalisesti kiinnostunut asiakas myyntitapaamiseen. Ja mä en tiedä empaattisempaa tapaa tehdä myyntiä, koska siis sähän tässä tapauksessa nyt ainoastaan keskustelet niiden kanssa, jotka on jo osoittanut sen, osoittaneet sen kiinnostuksen ja lisäksi nyt sitten vielä äh, otat niitä tapaamisia ainoastaan niiden kanssa, jotka on innokkaita, jotka on motivoituneita kuulemaan siitä ratkaisusta, jota sulla olisi heille tarjota. Eli sun ei tarvitse tehdä mitään kylmää tai niin alkaa myymään kenellekään, joka ei ole tätä kiinnostusta osoittanut tai vielä niin osoittanut sellaista kiinnostusta, että he haluaa käyttää vielä aikaansa esimerkiksi siihen, että he tulee webinaarin tai myyntitapaamiseen nytten. Ja sitten se myynti todellakin tapahtuu vasta siellä viimeisessä vaiheessa tätä asiakasvirran prosessia, jatkuva asiakasvirran prosessia, ja sieltä sitten tietty prosentti päätyy maksaviksi asiakkaiksi. Ja tämä on sitten se tulos, eli nyt jos me mietitään vielä tätä, tätä, prosessia, niin se panos, minkä sä siihen laitat, eli kuinka paljon nyt sitten sitä signaalia lähtee sinne markkinaan, niin se on hyvin suhteessa sitten siihen, että paljonko sä saat sieltä tulosta. Eli jos kymmenen ihmistä näkee sen sun julkaisun, niin saattaa, tai sen jonkun signaalin, minkä sä nyt laitatkaan tähän, vois, mä käytin esimerkkinä somea, mutta tähän voi käytännössä olla ihan mitä tahansa muutakin markkinointia, niin kymmenestä ihmisestä todennäköisesti voi olla, että nolla esimerkiksi edes vielä vasta päätyy asiakkaaksi. Sitten jos tulaski tuhat ihmistä, jotka näkee sen ensimmäisen houkuttelevan julkaisun ja sieltä sitten muutamat tai vaikkapa sata laittaa sulle niin sen käden pystyyn ja kommentoi tai tykkää tai laittaa sulle viestiä itse, niin sitten sieltä voi päätyäkin vaikkapa sadasta kiinnostuneesta vaikkapa viisi ja sitten asiakkaaksi. Ja tällä tapaa nyt kasvattamalla sitä panosta, sä kasvatat sitä tulosta. Ja jos sä mietit tätä prosessiajattelulla niin, niin nyt myöskin tätä jatkuvan asiakasviran prosessia, niin sä näet myös, että jokainen edellä mainittu toiminto voidaan luoda omaksi prosessikseen, ja tuon prosessin voi ulkoistaa ja automatisoida. Eli sulla voi olla täysin niin kun ulkoistettu markkinoinnin prosessi, joka hoitaa sen, että hän lähettää vasta signaalia tuonne markkinaan ja laittaa niitä postauksia someen tai mitä se sun yrityksen kohdalla voisikaan tarkoittaa. Mutta samaan tapaan, sä oot voinut ulkoistaa sitten vaikkapa sen myyntitapaamisen. Ja kuten meilläkin, meidän tiimissä kaksi kasvukonsulttia, joita mä koko ajan coachaan, ja heillä on asiantuntijuus tietenkin siitä meidän alasta, että he voivat antaa sen asiantuntijuuden siellä kaikille kiinnostuneille ihmisille, jotka ehkä haluaa meille asiakkaaksi, niin he, he myöskin pystyvät ottamaan niitä tapaamisia mun puolesta. Eli nämä kaikki asiat tässä, mitä nyt on käyty läpi, on ulkoistettavissa. Ja nyt palaten tähän McDonald's-esimerkkiin, mä vähän mainitsinkin siitä, niin ihan samaan tapaan Mäkkärillä on todella systemaattisesti prosessit luotu sinne joka ikiseen vaiheeseen siellä linjastolla niin, että se pikaruoka sieltä asiakkaalle nopeasti saapuu ja tuottaa tulosta sitten yrittäjälleen ilman tuota, yrittäjän läsnäoloa. Ja mun oma esimerkki myös tästä, että miten, miten nämä prosessit on muuttaneet ja vapauttaneet sitä aikaa, niin tuossa on minä vuosi sitten raskaana. Mä odotin meidän toista lasta ja halusin mahdollistaa itselleni tauon työstä siinä kohtaa, kun vauva syntyy ilman, että se vaikuttaisi meidän asiakkaisiin tai meidän myyntiin. Ja sen takia sitten mä pidin huolen, että, että meillä oli jokainen prosessi, mitä tämän Smart Mentoringin pyörittämiseen va tarvitaan, niin oli dokumentoitu. Eli meillä on selkeät kuvaukset kaikesta ja tiimi paikallaan, jolla on omat vastuut siellä sen niiden prosessien pyörittämisestä. Eli tällä hetkellä ollaan esimerkiksi tilanteessa, jossa Smart Mentoring, nimenomaan me pystytään olla olla siinä tilanteessa, että vaikka mä olisin nyt yhtäkkiä sairaana tai vauva, vauvan kanssa, niin kuin mä nyt olen vaikka tämän kevään täällä ollutkin, niin meillä asiakkaat saa palvelua ja myyntiä tulee tasaisesti silti koko ajan. Ja tuossa myöskin on kuva, jonka mä halusin lisätä tähän esimerkkinä siitä, kuinka mun johdon assistentti Sari laittoi tuossa mun käsin hänelle kirjoittamaan kirjeen hänen Instagramiin jakoi, koska hän kokee olevansa niin arvostettu. Musta tuntuu nimittäin, että tosi monet yrittäjät myös ajattelee, että no eihän kukaan halua tehdä niin, niin näitä jotain näitä vaikkapa näitä hommia, mitä sä pystyisit ulkoistaa sille assistentille, koska sä et itse halua niitä tehdä. Mutta me just huomattiin meidän tiimipäivässäkin, että Meillä jokaisella meidän tiimissä on ne omat uniikit kyvyt ja ne vahvuudet, ja sitten kun Sari nauttii niistä tehtävistä, luoda esimerkiksi näitä prosesseja. Sun ei tarvitse niitä itse luoda, mäkään en ole niitä luonut meillä, vaan ne on meidän tiimiläisten luomia, koska mä en ole niissä ollenkaan hyvä. Niin sun ei tarvitse olla luomassa niitä, se voi olla sun tiimiläinen, hän rakastaa sitä toisin kuin minä. Tai vaikkapa laskujen lähettäminen ja niin kuin kaiken tämmöisen Excelien pyörittäminen ja tekeminen ei ollenkaan mun vahvuusalue, Sarin vahvuusalue todellakin. Ja niin poispäin. Eli siis se me niin todellakin sitten siellä, niin vahvistetaan toinen toisiamme tässä tiimissä. Ja tässä on myös esimerkkejä meidän asiakkaalta nimenomaan tähän myyntiprosessiin liittyen, kun me ollaan heille autettu se laittamaan käyntiin. Eli siellä tiimin kanssa pystytään tehdä myyntiä ja myöskin myyntitiimi myy sillä aikaa, kun minä kirjoitan laskuja. Ja niin, niin tämä on se, miten, miltä se tuntuu, kun yhtäkkiä joku muu tekeekin sen kaupan sun puolesta. Entä sitten se haaste, että asiakkaat ostaa just multa, että en mä voi ulkoistaa itseäni kenellekään. Että kaikki haluaa, että minä tuun puhumaan tai kouluttamaan tai tekemään. Ja jos sä vielä mietit nyt sun viimeaikaisia ostopäätöksiä, niin mä voisin veikata, että niissä ei ole ollut oikeastaan kyse mistään muusta kuin sinusta. Ja sulla on ollut joku ongelma, jonka sä oot halunnut ratkaista. Ja eihän sillä silloin ole mitään väliä, että kuka sen ratkaisee tai mikä sen ratkaisee, kunhan se ratkaistaan se ongelma. Ja Smart Mentoring esimerkiksi, me ei tarjota mitään Marianne-mentorointia, vaan me tarjotaan lopputulosta asiantuntijan kasvu- ja myyntiongelmien ratkaisemiseksi. Koska jos me tarvittaisiin, että Marianne kouluttaa tai Marianne puhuu, niin silloinhan se nimenomaan tarkoittaisi sitä, että mä tulisin, se vaatisi mun läsnäoloa ja sitoisi minua sinne aina. Ja sä vapautat itse sieltä yrittäjyyden oravan pyörästä luomalla myös sun asiantuntijuudestasi prosessin. Ja me mennään siihen kohta tarkemmin. Mutta tässä kohtaa mä haluaisin kysyä nyt tuohon asiakashankintaan ja jatkuvaan asiakasvirtaprosessiin niin liittyen. Mikä on sun pääasiakashankintakanava? Vastaatko sä sinne chattiin, niin mä käyn nopeasti kurkkaamassa siellä, että mikä siellä on tilanne. Tämä nyt pikkasen viiveellä näkyy siellä. Mä toivon, että tota, kaikki on ainakin kuulunut. Mikä siellä on Facebook ja Instagram? Nyt alkaa tulla mulle tänne viesti. Eli some, Google, Instagram webinaarit, live-verkostoitumistilanteet. Täällä on tosi paljon erilaisia. Tämä on tosi mielenkiintoista ensinnäkin nähdä, koska siis kaikilla teillä on myöskin samalla tavalla luota, niin mahdollisuus luoda tämmöinen asiakasvirtaprosessi. Ja mä esimerkiksi mulla tulee live-verkostoitumistilanteisiin mieleen yksi yrittäjä, ketä mä YouTubessa seuraan, ja hänen kanava on Mastermindit, ja hän liittyy tämmöisiin maksullisiin mastermindeihin, ja siellä sitten hankkii itselleen tämmöisiä korkeatasoisia yritysasiakkaita. Ja mun mielestä se on niin jälleen yksi ihan super niin innovatiivinen ja kekseliäs tapa, eli siis ei todellakaan tarvi olla sen keinon ainoastaan Instagram postaus, mistä se nyt niitä asiakkaita tulee. Ja Tarmo hankkii itse tapaamiset ja verkkovalmen, verkkokurssit, yhteistyökumppanit, linkkari ja moderni puskaradio. Siellä vähän kuulostaa samalta, kuten tämä mun esimerkki tästä mastermindista asiakkaita hankkivasta tämmöistä yrittäjästä. Mielenkiintoista. Hei, jatketaan eteenpäin kolmanteen avaimeen, eli miten sä jopa kymmenkertaistat sun myynnit yhdellä pienellä säädöllä, ja tämä on nimenomaan nyt se säätö, jota meidän asiakkaat myöskin käyttää. Ja nyt, jos me mietitään tässä kohtaa, sä saatat ajatella siellä, että tuommoinen ulkopuolinen, jonka mä otan mun tiimiin työskentelemään, niin voi maksaa helposti tunnilta 70 euroa, 100 euroa. Että ei kiitos, että se on ihan superkallista. Ei näillä mun myyneillä päästä sinne. Tai että sitten, kun mä saan paljon isommat myynnit, niin tämä, mitä Marina nyt esittää, niin on mulle mahdollista. Ja sitten mä voin vasta palkata. Mutta mitä jos? sä voisitkin velottaa enemmän ja jopa kymmenen kertaa enemmän niin niitä sun nykyisiä hintoja enemmän. Mä näytän nyt seuraavaksi kolmannen asian, jota yrittäjyyden oravan pyörästä vapautuminen vaatii. Ja sitä ennen taustatietona sellainen, että monia estää kasvamasta se, että he kuvittelee, sen, tarkoittavan, sen kasvun siis tarkoittavan nykyisen työmäärän kasvua samassa suhteessa niiden kasvavien myyntien osalta. Eli jos sun tavoite on vaikka se 3000 euroa kuukaudessa, mä kurkkasin, että jollakin oli se, niin jotta sä saisit kuuston 6 kuussa, ,6, niin sitten tekisitkin tuplamäärän töitä ja se olisi ihan kauheata tietenkin, koska, koska sä et halua kellon ympäri niitä töitä olla siellä tekemässä. Ja jos sä jatkat sitä samaa rataa, eli sillä vanhalla tyylillä, niin sitähän se siis tarkoittaa Eli sun täytyy tehdä enemmän, jotta sä voit saada enemmän. Mutta nyt kolmantena avaimena mä haluan näyttää sulle sen, että miten sä luot, tai että sun täytyy nimenomaan luoda se premium-palvelu ja saada niitä premium-asiakkaita. Ja tämä on tietenkin myös se, missä me Smart Mentoringilla ollaan erikoistuttu ja mä nyt näytän sulle. Ja kuten sä oot kuullut tänään tässä, niin kaikki on mulla itselläni yksinkertaistunut mun omassa yritystoiminnassa ja elämässä, kun mä loin Premium-palvelun. Ja taustana vielä sellainenkin, että silloin ihan siis oikeasti pari vuotta sitten mä lanseerasin joka kuukausi eri verkkovalmennuksen, eli mä tein siis, siis siinä oli ihan hirveä homma, mä tein ne materiaalit, eri myyntimateriaalit, markkinointimateriaalit, vedin tämmöisiä liveä ja kaikkea, ja siis mulla oli joka kuukausi joku uusi niin, niin, tota, juttu, mitä mä lanseerasin, niin mä olin itse asiassa vielä tosi ylpeä siitä, että vitsi, miten tehokas mä saan tosi paljon aikaan, mutta se ei todellakaan tuonut semmoista tulosta, että se, se olisi oikeasti ollut kovinkaan järkevää. Ja nyt sitten, miten me päästiin tilanteeseen, että sieltä, Alle sadan tonnin vuosiliikevaihdosta hypättiinkin lähes miljoonan liikevaihtoon yhdellä tuotteella, yhdellä markkinointistrategialla ja yhdellä myyntiprosessilla. Ja jos sä kuvittelet nyt, että kaiken sen ajan, mitä on silloin jakanut kaikille tälle muulle tekemiselle, niin kuinka paljon tavallaan sitten vähemmän sä voit saada aikaa nimenomaan enemmän, enemmän tai vähemmällä saada aikaa enemmän, kun sun ei tarvitse tehdä myöskään niin monia asioita. Ja sitten mitä, mitä, tulee hintakilpailuun, kun puhutaan siitä, että mulla oli vaikka 27 euron toi tämmöinen joku workshoppi, niin kun me lähdetään sinne alaspäin kilpaile siinä hinnassa, niin siellähän tulee nolla vastaan, eli se raja tulee hyvin äkkiä vastaan. Mutta sitten taas, jos me lähdetään sinne ylemmäs tähtäämään, niin sitä ylärajaa sille, että paljonko voi pyytää, niin sitä ei tule. Ja tosi moni ei, niin ehkä Ymmärrän myöskään sitä, että kun joku voi olla siitä, että no ei tällä mun alalla voi pyytää, ei tässä ja tässä näin voi pyytää, mutta oikeasti jos sä mietit, niin se sama asia, jota sä näytät, vaikkapa jos mä nyt miettisin, että mä olisin vaikka Instagram-markkinoija, niin mä autan nytten vaikkapa ää, tekemään, niin, niin, että 500 euroa kuussa maksaa, että mä autan tällaista jotain pienyrittäjää, hänen somesisältöissään. Ja mikä se tulos sille yrittäjälle olisi, vaikka sen asiakas tekisi 100 tonnia kuussa ja kasvattaisi sitten liikevaihtoa vaikka 10 prosenttia sitten ää, niin, niin, tota, siinä omassa yrityksessään tämän Instagramin avulla. Niin se sama aika, mitä sä teet, niin jos sä tekisitkin sen asiakkaalle, joka, jolloin yritys on, tekee vaikka jo miljoonan vuodessa, ja sillä kasvas 10 prosenttia, niin se arvohan on hänelle sitten jo 10 000-100 000 euroa vuodessa, vaikka se olisi se täsmälleen sama käytännössä prosenttimäärä ja se työ, mitä sä teet, olisi täsmälleen sama ajallisesti myös, niin jo pelkästään sitä asiakasta muuttamalla, niin yhtäkkiä se sun työ onkin paljon arvokkaampaa kuin mitä se olisi tälle toiselle asiakkaalle. Ja mun kokemus on, että tällä tapaa, kun sä teet sen oikein, niin se kalliimpi, kalliimpi hintainen tuote on oikeasti myös helpompi myydä. Ja mä oon tätä ennen niin itsekin käyttänyt vuoden päivät miettien, että mikä voisi olla jotain, mitä mä voisin 5000 euron arvosta myydä. Mikä olisi jotain, mistä joku olisi mulle valmis maksamaan tollasta summaa. Ja mä mietin ja pääni puhki sitä kyllä niin oikeasti mietiskelin, että mitä se voisi olla. Ja kun mä sitten lopulta opin sen premium-palvelun myymisen kaavan, niin, niin sen jälkeen mä oon voinut kerta toisensa jälkeen luoda näitä vastustamattomia premium-palveluita. Ja tää on myös yksi, mitä tosi moni aina miettii, että no ootko sä aina myynyt jotain myyntivalmennusta, että helppohan sitä on myydä. Toki voi mennä myöskin niin kuin, ää, tai mä voin olla siitä ehkä eri mieltä, mutta mä oon myöskin luonut esimerkiksi tämmöisen podcast-yhteistyön. Mulla oli 21 vuonna myyntitiimi, jonka kanssa myötiin podcastiin yhteistöitä, ja me, silloin meidän parhaimmillaan yhden podcast-jakson yhteistyö oli 5000 euroa plus alvi, ja ei ollut todellakaan kyseessä mikään Suomen suosituin podcasti, vaan Career Girl podcast, jonka itse siis hostasin ja tein. Ja sitten tota, on 25 000 euron verkkovalmennuksen, ja nyt mun kuva taitaa peittää, mutta 15 000 euroa on ollut Kalleen 6 tuntia mun aikaa myynyt konsultoinnissa. Tota niin, niin, eli siis erilaisia paketteja on tullut testattua ja myytyä. Ja minkä takia sun oikeasti täytyy luoda premium-palveluja? Mä sanon tänne, että mun mielestä jo niin ihan niin, niin siis vaan niin oikein yrittäjänä ää, muutenkin ja vielä Suomen kokossa markkinassa, missä sillä volyymiillä on hirveän vaikea siltikään, tai niin kuin, että aika harvan on vaikea saada sitä sellaista volyymiä, että sillä halvalla pystyisi onnistumaan asiantuntijabisneksessä, niin mä näytän sulle vielä muutaman syyn lisää, mitä me ollaan huomattu meidän asiantuntijatiimin kanssa asiakkaita palvellessa ää, korkean hinnattelun edu, etuina. Asiakkaiden sitoutuminen on ihan täysin eri luokkaa. Jos sä mietit sitä, että mä itsekin esimerkiksi vaikkapa ilmoittauduin just tuossa pari viikkoa sitten tämmöiseen webinaariin ja en mennyt paikalle, koska silloin mä unohin, että se edes on. Mä en ollut maksanut siitä mitään ja mä priorisoin sitten jonkun muun vapaa-ajan aktiviteetin tärkeämmäksi kuin, että mä olisin mennyt siihen kun taas, että jos mä oon maksanut 15 tonnia, omalle vaikkapa business tolle, tai meillä oli tämmöinen myyntikonsultti auttoi meidän myyjiä, niin mä en missannut yhtään hänen tapaamistaan tietenkään, koska mä olin maksanut siitä niin paljon ja mä halusin saada kaikelle mun rahalle vastineen. Vaikka se, se maksuton webinaari voisi antaa super paljon tietoa ja ihan samaa hyödyllistä tietoa kuin vaikka se maksullinen palvelukin, niin silti se asiakkaan sitoutuminen on täysin eri luokkaa. Ja asiakas kokee myöskin sen saamansa hyödyn ja arvon isompana. tällaisesta on tehty mun tosi paljon eri testejä, että on laitettu samaa viiniäkin ää, niin kuin, tota, kahteen pulloon ja laitettu siihen eri hinnat. Ja ihmiset pitää niin, niin, pää, niin kuin tavallaan ää, yleensä sitä kalliimman hintalapun viiniä parempana, vaikka siinä halvemmassa olisi sitä ihan samaa tuotetta. Ja asiakkaat saavat parempia tuloksia, Totta kai, koska he on sitoutunut he, niin, niin tota, osallistuu siihen, he tekee mitä, sä, niin, niin esimerkiksi valmennuksessa pyydät ja näytät heidän, mitä pitää tehdä. Ja se va vaatimustaso on myös keskimääräistä matalampi. Tämä on tosi jännä juttu, mistä se johtuu. Koska mulla on myös kokemus, että mulla oli vaikka 29 euron e-kirja. Siis e ja siinä oli rahat takaisin tämmöinen palautus ja siis se määrä, mitä sieltä tuli, niitä kaikenlaisia pyyntejä, noin halvasta niin, niin e-kirjasta oli käsittämätön verrattuna sitten vaikkapa siihen, kun myy parilla tonnilla tai yli premium palvelua, jossa ihmiset osallistuu ja kokee sen arvokkaana sen asian. Ja myös sun yrityksen tulos kasvaa, totta kai, koska sulla jää enemmän sinne käteen ja viivan alle, ja yrittäjänsä koet sun työn arvokkaammaksi. Ja se sun yrityksesi tekemä vaikutus on myös suurempaa, jos sä mietit sitä, että totta kai se sulle tuntuu arvokkaammalta, kun ne sun asiakkaat saa tuloksia ja myös silloin niin, niin, tota, ne asiakkaat, niin, niin, siis se asiakkaiden saamat tulos myöskin aiheuttaa isompaa vaikutusta, jos autot autat esimerkiksi hyvinvoinnissa tai myynnin parantamisessa tai mm, ihmissuhteiden kanssa, niin silloinhan se vaikutus on suurempaa, kun ihmiset saa oikeita tuloksia sun kanssa työ, työskentelyssä. Ja myös se palvelun taso on parempaa, koska sun ei tarvi ottaa niin paljon asiakkaita, jotta sä pääset sun tulotavoitteisiin. Sä voit oikeasti käyttää aikaa ja palvella paremmin niitä sun premium-asiakkaita tai palkata tiimin, jotka auttaa niitä sun asiakkaita, vaikka, sun, niin, niin, tota, vaikka sä vapauttaisit samalla sun omaa aikaa ja se myyminen on helpompaa. Ja yksi itse asiassa, nyt mä ymmärrän, minkä takia se myyminen myöskin todellakin on helpompaa, koska sä voit luvata niitä tuloksia. Sulla on näyttää parempia tuloksia, koska ne asiakkaat, jotka sulla on aikaisemmin ollut ja ne on sitoutunut ja ne on saanut niitä tuloksia, niin sä voit niitä hyödyntää siinä myynnissä tietenkin ja saada sitä kautta enemmän sitä myyntiä. Ja sun yritykseen tulee myöskin sitoutuneempia ja parempia työntekijöitä, jotka sitten ää, on sitoutunut tekemään tämmöistä vaikutusta maailmaan ja sun asiakkaisiin sen sijaan, että te myytte jotain e-kirjaa, josta kukaan ei lopulta vie sitä asiaa edes käytäntöön, koska ne ei edes vaivaudu katsomaan tai lukemaan sitä, sitä kirjaa, kun he on maksaneet siitä niin vähän ja se vaan jää sinne johonkin pölyttymään sinne tietokoneen tiedostoihin. Joten nyt tässä on niin monta nyt syytä, että mä en tiedä enää, minkä takia sä et tekisi tätä tällä tavalla sitä sun bisnestä, ne premiumpalvelun elementit, mitä pitää olla paikallaan, on vastustamaton lopputulos, eli nimenomaan lopputulos, mikä, mikä niin kuin on konkreettinen ja houkutteleva sille asiakkaalle. Ja eteen tulevat esteet on myöskin määritelty ja sä annat nimenomaan niihin luovilla ratkaisuilla sitten ne keinot, miten se asiakas helposti ja vaivattomammin pääsee sinne lopputulokseen kuin ilman sitä sun apua. Ja sitten tämä toteutus on tietenkin suunniteltu myöskin niin järkevästi, että esimerkiksi se voi olla skaalautuvaa, kuten meillä, että meillä voi aloittaa asiakkaita päivästä toiseen, viikosta toiseen. Ja sitten miten sä saat niitä asiakkaita, niin on tietenkin voittava premium-tarjous, eli miten se on paketoitu houkuttelevasti niin, että niin, niin, se voittaa sen hintakilpailun. Ihmiset ei sano sulle niitä hintavastalauseita tai me kilpailijalle, koska he tarjoavat jotain samankaltaista. Eli miten sä erotut sieltä sun markkinasta. Ja sä saatat ajatella, että eihän kukaan varsinkaan nyt tässä maailmantilassa tilanteessa osta premiumpalveluita. Mutta jos me tehdään tämmöisiä pieniä laskutoimituksia, niin tässäkin nyt sä voit nähdä, että sä tarvit vain kourallisen nimenomaan niitä asiakkaita, että sä pääset näihin isoihin tuloksiin. Siellä nyt vaikkapa 30 tonnin kuukausiin, niin sä tarvit 10 kertaa 3 tonnia asiakkaita tai 3 kertaa 10 tonnia asiakkaita. Ja ihan niin valehtelematta mä oikeasti itsekin ennemmin ottaisin, niin kuin alkaisin myydästä 10 tonnin tuotetta, koska siis se on paljon helpompi saada kolme asiakasta kuin kymmenen. Ja kuinka paljon on helpompaa pitää tyytyväisenä kolme asiakasta kuin kymmentä asiakasta. Tai sitten samaan tapaan, sä voit siinä katsoa 50 tonnin tavoitteeseen. Kaksi asiakasta 25 tonnilla tarkoittaisi sitä kuukaudessa tai 10 kertaa 5 tonnia. Tai sitten 100 tonnin kuukausiin, niin 8 kertaa 12,5 tuhannen euron asiakkaita tai 25 kertaa 4 tonnia asiakkaita. Ja nyt sitten vielä todisteina tai tämmöisiä esimerkkeinä, että no, mutta miten tällä mun alalla, niin mä oon nähnyt, kuinka meidän asiakas myy hyvinvointipuolella valmennustaan 3100 euron hintaan sisältäen alvi, eli tästä mun mielestä on 2500 plus alvi sinne yrittäjän suuntaan. Ja meillä on B2B-puolen asiakas tehnyt parhaimmillaan jopa 200 000 euron premium-palvelutarjouksen, eli siis nimenomaan tämän hintaisen palvelun asiantuntijuudestaan. Ja meillä on myöskin asiakkaita, jotka on myyneet omaa asiantuntijuuttaan kuukausilaskutuksella 5000 euroa kuukaudessa. Ja jos sä nyt mietit sitä sun kohderyhmää, jossa luultavasti on tuhansia tai jopa satoja tuhansia ihmisiä myös vielä täällä Suomenkin kokoisessa maassa, niin luuletko sä, että sä onnistuisit sieltä saamaan kuukausittain kourallisen asiakkaita, jos sulla olisi siihen sopivat keinot? Me autettiin Piiaa menemään sieltä silpputöiden laskutuksesta alle 1000, alle 2000 euroa normilaskutus oli alkuun, jolla hän oli päässyt itse asiassa sadan vuosiliikevaihtoon ensimmäisenä vuotenaan yrittäjänä, mainostoimista yrittäjänä, ja me autettiin Piaa luomaan tämmöinen yli 10 tonnin palvelupaketti, ja hän onnistui hyppäämään sinne 30 tonnin kuukausin. Tästä itse asiassa on inspiraationa koko tämän webinaarin aihe, ja Pia pystyi vapauttamaan lyhentää työpäiviään sillä tavoin, että hän alkoi ottaa tiimiä, ulkoisti myyntiä, ja niin, niin otti tiimiläisiä, jotka sitten nyt pystyy siellä hoitamaan myöskin niitä asiakkuuksia Piian lisäksi tai hänen sijastaan. Ja kuvittelen nyt, että sä pystyisit keskittymään tekemään just niitä sulle mieluisimpia työtehtäviä ja tuoda suurimman arvon sille sun yritykselle sillä sun omalla uniikilla kyvyllä antaessa ja samalla sä voit antaa muiden hoitaa kaiken muun siinä sun bisneksessä. Ja sä voisit keskittyä tekemään, ei vaan siis, että sun yrityksen myynti ei enää olisi mitään tällaista arvauspeliä, vaan toistettava myyntiprosessi toisi jatkuvasti niitä sun unelma-asiakkaita sinne sun palvelun pariin. Ja sulla olisi tiimissä ammattitekijöitä, ja sä voisit ulkoistaa vaikka koko myynnin. Mä en tiedä, se tuntuu monilla olevan just se, mitä he haluaa sieltä ulkoistaa. Ja sulla jäisi siltikin voittoa, joka mahdollistaisi sen sun yrityksen kasvattamisen, mutta myös sen elämäntyylin elämisen, mitä sä haluat elää ja sä voisit silloin lähteä lomalle huolettaa ja laittaa päivisin koneen kiinni aikaisemmin, sillä hajanaiset silpputyöt on enää muisto vain. Ja nyt saattaa olla näin, että joo, mä ymmärrän kyllä tämän hyödyn, mutta silti tämä mun oma tilanne ei ole niin suoraviivainen. Ja mä en ole ollenkaan varma, että kuinka mä veisin tämän käytäntöön, jotta mä saisin säännöllisesti kuukausittain sen 30 000 euroa tai jopa 100 000 euroa liikevaihtoa. Me ollaan nyt tosiaankin sitouduttu auttamaan suomalaisia asiantuntijoita, digiyrittäjiä ja valmentajia saamaan tällaisia poikkeuksellisen massiivisia tuloksia, joita mä olen nyt tässä esitellyt. Ja me etsitään tälläkin hetkellä muutamaa seuraavaa unelma-asiakasta niin, niin, meidän palvelun pariin. Joten mä kutsuisin sut nyt lyhyeen kasvukonsultointiin, jossa täytät seuraavat kriteerit. Eli ketä me autetaan, niin valmentajia ja asiantuntijoita, jotka tietää pystyvänsä auttamaan sillä omalla uniikilla osaamisellaan suurempaa määrää ihmisiä. Mutta tällä hetkellä se sun arvokas työ saa aikaan vaan olemattoman tai tuntuvan laskutuksen. Ja sä oot valmis astumaan esiin alan huippuasiantuntijana, erottumaan joukosta, mutta sä et ole varma, että miten sä pystyt sen tekemään, koska sä oot jo ylityöllistetty ja sä oot yrittänyt vapauttaa sun aikaa ja saada niitä passiivisia tuloja sun yritykseen verkkokursseilla, mutta muutamien kymppien tai sataisten kurssien myyminen vie enemmän aikaa, vaan en, eikä tuo sitä tulosta, mitä sä haluaisit. Eli sä oot käytännössä nyt kulkenut sen tien päähän, jossa sun ainoa tapa kasvattaa bisnestä on lisätä niitä työtunteja iltoihin ja viikonloppuihin, saadaksesi edes muutaman sen sieltä lisää laskutettavaa. Ja tärkeintä nyt meille on selvittää, se sopivuus tähän meidän yhteistyökumppanuuteen. Meidän isoin erottautumistekijä on ehdottomasti se, että me saadaan niitä tuloksia aikaan kyllä. Ja siitä syystä me valitaan tarkasti, kenen kanssa me työskennellään. Eli me halutaan, että jos sä lähdet meidän kanssa yhteistyöhön, niin se maksaa sulle monin takaisin jo ekaan 12 viikon aikana. Ja totuushan silloin on, että me ei voida auttaa kaikkia. Ja me sanotaan myös isolle prosentille ei. Mä katsonut tilastoista, että, että tota niin, niin 60 prosentille me edes pystytään tarjoamaan sitä yhteistyötä, ketkä meidän tämmöiseen kasvukonsultointiin tulee. Ja ensimmäisessä tapaamisessa kuitenkin me halutaan olla varmoja, että 100 prosenttisen varmoja siitä, että me oikeasti pystytään sua auttamaan. Eli nyt sitten sä pääset keskustelemaan meidän tiimin asiantuntevan kasvukonsulten kanssa siitä sun tilanteesta, ja me aletaan jo työskennellä sun kanssa, ja selvitetään, että ollaanko me paras mahdollinen kumppani sul, auttamaan sua ja onko valmis sitoutumaan ja tekemään sen sun oman osuutesi näiden huipputulosten saamiseksi. Joten joko me sovitaan yhteen tai sitten me tarjotaan sulle ja tarjotaan siis sulle, ää, kutsu työskennellä meidän kanssa tai sitten me ei sovita yhteen ja tota, niin, niin, sekin on täysin ok, silloin ei mitään pahaa tapahdu tai me ei, ei ole mitään velvoitteita, Eli se on sitten se toinen mahdollisuus, mutta kummassakin tapauksessa sä saat mielettömän arvokkaan tämmöisen strategiaistunnon ja lähet pois uudenlaisen selkeyden kanssa siitä, että missä sä oot justiinsa nytten ja mikä estää sua saavuttamasta niitä sun haluamiesi tuloksia. Eli tämä yhdessä nyt sitten voi täsmällisten semmoisten seuraavien askelien kanssa niin, niin ä, tehdä sen, että tämä voi olla oikeasti sulle arvokkain 30 minuuttia, jonka sä investoit sun liiketoimintaan tänä vuonna. Eli nyt mä itse asiassa laitan sen linkin, mistä sä pääset tämän varaamaan. Ja tota niin, niin, jos sä haluat siis lähteä yhteistyöhön meidän kanssa, niin sä saat tarvittavat ja toimivaksi todistetut prosessit valmiina. Eli sun ei tarvitse kaikkea tätä alkaa itse luomaan. Omien alojensa huippuammattilaisten valmennusta, oman mentorin päivittäisen ohjauksen sekä yhteisön, joka kannustaa sua eteenpäin hurimmissakin tavoitteissa sekä todistetut prosessit, jotka on se ennustettavan premium hankinnan salaisuus ja myöskin sun ajan vapauttamisen salaisuus, jotta sä voit keskittyä itse auttamaan niitä sun asiakkaita menestymään ja tehdä myös muita asioita kuin pelkästään töitä. Ja nyt, jos sä varaat tämän tapaamisen nyt tästä webinaarista, niin kiitoksena mä haluan antaa sulle tämmöisen puolentoista tunnin mittaisen myyntivalmennuksen. Tiedät tarkalleen mitä ja milloin sanoa myynnissä, klausataksesi enemmän premium-asiakkaita. Ja mä just kysyin tuossa Sarilta, mun johdon assistentilta, että kuinka paljon meillä on tälle viikolle aikaa. Musta tuntuu, että tälle päivälle siellä oli kaksi aikaa saattaa olla. Ää, siellä saattaa näkyä enemmän aikoja, mutta sitten kun sieltä alkaa niitä menemään, niin sitten se tota, niin, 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 niitä alkaa sieltä poistua nopeasti. Eli suosittelen nopeasti toimimaan nyt sitten, jos tämä kuulostaa siltä, mihin haluaisit nyt sitten käyttää sen 30 minuuttia sun elämästäsi tällä viikolla. Hei, mitä kysymyksiä tässä kohtaa nyt herää? Mä voin hetken aikaa vastata myöskin, jos on tullut tähän aiheeseen liittyen kysymyksiä. Ja myöskin, jos on jotain oivalluksia, joita sulle on jäänyt, niin musta olisi aivan ihana saada nähdä niitä siellä chatissa. täällä perheen asioita lähdetään suorittamaan ja tallennetta odotellaan. Mä suosittelen tota niin, niin, ehdottomasti nyt kysymään myös, jos on jotakin jäänyt, jäänyt tota kysyttävää, koska nyt pystyn livenä antamaan sitten vastauksia. Ja myöskin tosiaan, niin kuin sanoin, niin oivallukset, mitä tänään on tästä tullut, tai mitä sinulla siellä muistiinpanoissa nyt ekana lukee, että sä lähdet tekemään, niin olisi myös tosi mielenkiintoista kyllä kuulla. Sopiiko kasvukonsultointi yrittäjälle, joka on vielä taipaleensa alussa? Koska niin kuin mä sanoin, niin tämä ei sidossua mihinkään, niin myöskin se, että mehän lähdetään eri, lähtö, tai niin kuin eri lähtökohdista siihen yrittäjyyteen. Mä ehdottomasti ottaisin tuon kasvukonsultoinnin, koska siitä sä voit myöskin kuulla, jos se yhteistyö meidän kanssa on nyt se sun seuraava askel, niin että mitä sun kannattaa tehdä, jotta se voisi mahdollisesti tulevaisuudessa toimia sitten ja muutenkin, että mitä sun kannattaa nyt tehdä siinä sun yrittäjyyden alkutaipaleella. Mä todellakin toivoisin, että silloin kun mä oon itse lähtenyt yrittäjäksi, niin tilaisuus olisi esimerkiksi ollut itellä, niin ehdottomasti tarttuisin tähän Riikka. Plus sitten sä saat ton niin kohta voi olla, että sulla on asiakkaita myöskin siellä. Siellä sitten kun varat on ja saat ton myynnin koulutuksen puolitoista tuntia. Tuleekohan muita kysymyksiä tässä kohtaa? Jos ei, niin voidaan alkaa lopettelemaan. Tässä meni aika lailla tasan tunti. Mä ihan pikkasen vielä venytän, koska mä tiedän, että sieltä tulee niitä äh, vähän viiveellä. Eli olisiko ideoita, mitä kanavaa pitkin tavoittaisi parhaiten kunnallisen puolen asiakkaat, eli B2G? Mä sanoisin, että se on suora yhteydenotto sähköpostitse varmastikin niihin oikeisiin päättäjiin. Silloin kun mulla oli 21 vuonna tämä niin, niin myyntitiimi ja me myytiin näitä podcast-yhteistyötä myöskin yrityksiin ja mä en muista, oliko kuntiakin ehkä siellä, ketä me koitettiin saavuttaa, niin me laitettiin siis myöskin useammalle ihmiselle samaan yritykseen tai organisaatioon viestejä, ja sitten sieltä niin he saattoi keskenäänkin puhua, että hei, saitko tätä, ja joku sitten sieltä aina vastasi. Eli jos et saa ihan varma, että kuka se oikea päättäjä on, niin lähestyy vaan useampia. Ja follow-upit tärkeitä, mutta sähköposti ehkä on paras tuollaisessa tapauksessa, mutta myöskin mä sanoisin kyllä, että LinkedIn, koska kyllähän nämä ihan siis samanlaisia ihmisiä, he on ne kunnalla työskentelevätkin työtyypit kuin kuka tahansa muukin yrittäjä tai Uh, tota, joku muu ihminen, niin hän on somessa ihan samalla tavalla myöskin kuin muut. Mutta sitten myös toki täytyy muistaa se, että ne asiat, mitä he edistää tai heidän oman työnsä kannalta on olennaisia, niin voi olla, että nämä tyypit ei halua tai että he ei koe sitä vaikkapa tärkeäksi vapaa-ajalla siellä somessa niin kuin olla, että hei, tämä voisi olla mun kunnalle hyvä asia, en tiedä, mutta sähköposti olisi luotettavaa ehkä. Ja moni, moni, yrittäjä saattaa kokea, ettei ansaitse premium-asiakkaita. Onko tähän vinkkejä? Öm, no ehkä niin kuin ekana lähtee just miettimään, että minkä takia ei koe näin, listata ihan ne asiat. Ja sitten alkaa miettiä, no okei, okay, onko tämä totuus vai onko tämä vaan mun olettamus mun päässä. Ja tämä on tosi paljon mindsetista kiinni. Siis me tällä hetkellä, tälläkin hetkellä työstetään ja uudistetaan meidän IGA, meidän niin kuin valmennuksen materiaaleja, ja me tullaan vielä entistä enemmän laittamaan panostusta siihen mindset-puoleen, koska se on niin paljon kiinni siitä, että se hinta, mitä sä pyydät, niin äh, se on nimenomaan, mitä sä itse uskot, että sä ansaitset tai saat pyytää. Ja sen takia niin, niin, äh, tämmöisiä uskomuksia kannattaa miettiä ja tiedostaa. Ja sitten kun sä tiedostat, että okei, okay, mä ajattelen, että mä en ansaitse tätä, koska esimerkiksi olen vaikkapa vielä alle kolmekymppinen ja minulla ei ole tarpeeksi työkokemusta, ja tota, mä voisin, mä oon alle 30, mä voisin ajatella näin, mutta mä en ajattele, ja joten nyt sitten, jos sä ajattelet vaikkapa tällä tavalla, niin nyt sä voit ajatella, että onko tämä fakta vai mun olettamus, mun päänsisäinen oletus. Ja sehän on päänsisäinen oletus, koska, koska nyt esimerkiksi sä voit sanoa, että no Marianakin on alle 30 ja se tekee näin, että se ei ole fakta, että kun ei voisi tehdä näin. Mikä olisi paras tapa saada ensimmäiset pilottiasiakkaat, jos ei ole vielä heille referenssiä antaa aikaisemmista asiakastuloksista? Tosi hyvä kysymys, ja tämä on just se, mitä me autetaan meidän asiakkaita saamaan ne ekat 5-10 premium-asiakasta. Ja mitä mä sanoisin, niin ensinnäkin sun kannattaa olla läpinäkyvä siitä, että tämä on testi, ja sinä haet vasta ekoja asiakkaita, ja sen takia myöskin nämä asiakkaat tulee saamaan edullisemmalla nyt sen valmennuksen tai palvelun, mitä sä tarjoat, jolloin sitten nyt niin, niin tota, Heille on tavallaan joku porkkana lähtee mukaan, vaikka ei sulla vielä ole niitä tuloksia. Toki meillä on tähän tosi paljon muitakin asioita, niin mitä me sitten just meidän asiakkaille esimerkiksi annetaan tuolla. Ja voi katsoa mun YouTube-videoista myyntivideoita, jossa sitten on paljon niin kuin tähänkin liittyen ollut aihetta. Jos kohderyhmä on pienyrittäjät, onko vinkkejä, mikä on paras kanava saavuttaa heidät? No, mä sanoisin, että Facebook-ryhmät on yllättävän hyvä ja vähän niin kuin aliarvostettu kanava. Jos ei ole omia seuraajia somessa, some ylipäätään, LinkedIn, Instagrami, sanoisin, että nämä kaikki kanavat esimerkiksi. Onko sama kasvukonsultointistrategiapuhelu kuin Instagramin kautta? Liisi, se on sama, mutta jos sä nyt varaat tämän linkin kautta, mikä mulla tässä on, niin sä saat ton veloituksettoman myyntivalmennuksen. Jos sä oot aikaisemmin joskus siinä ollut, tilanne on muuttunut, sä et ole ollut meidän asiakas niin miksipä ei mennä uudelleen katsoa, että onko tilanne, tilanteessa jotain, mistä sä voisit saada nyt apua ja ää, mahdollisesti katsoa, että voisiko yhteistyö meidän kanssa olla se, mikä ratkaisi sitten sitä seuraavaa vaihetta ja etappiin, etappiin pääsyä yrittäjänä. Paras kirjasuositus mindset shiftaukseen. Apua, mitä mitähän voisi olla parhaat? No mun mielestä 10x is easier than 2x, eli Dan Sullivan 10x is easier than 2x-kirja on viimeisin, mitä mä kuuntelin viime vuonna useampaan kertaan, koska se oli niin hyvä, ja päädyin menemään Dan Sullivanin Strategic Coaching-ohjelmaan. Mulla on täällä itse asiassa työpöytäkin täynnä näitä kaikkia niin Strategic Coaching-materiaaleja ja kirjoja nyt sitten sen jälkeen. Ja täällä itse asiassa tämä kirjakin löytyy. Tämä on ihan superhyvä hyvä. Tota, ostin sun somevalmennuksen ja voin suositella sitä kaikille. Superhyvä ja ihan älyttömän paljon arvoa siihen hintaan. Kiitos. Aivan ihana tota, niin, niin, kommentti. Se somevalmennus löytyy, kun lataa ne mun maksuttomat someoppaat. Niin sieltä tulee sellainen tarjous sitten siihen, joka on todellakin 29 euroa taitaa olla. Kiitos webinaarista ja niin, niin mulla vastaa käynnistymässä bisnesiä, joten olen yhteydessä seuraavien kuuden kuukauden aikana. Mahtavaa ja niin, niin, tota, ehdottomasti ollaan yhteydessä Karoliina ja myöskin nyt sitten toivotan tsemppiä sulle ja myöskin kaikille muille. Nyt sieltä tuku laittaa ja tuntuu niin naurettavalta tarjota jotain alle 100 euron kurssia, kun voisi olla mukana käynnistämässä ja kehittämässä ensin omia prosesseja, mutta myös asiakkaiden prosesseja. Mahtava webinaari, kiitos. Hei, kiitos ihan tosi paljon kommenteista. Nyt näyttää siltä, että tulee kiitoksia ja palautetta. Saa laittaa niitä somessa. Jakakaa someen myös, jos olette täällä ollut, niin päästään keskustelemaan sielläkin puolella. Ja tota niin, niin me palataan sitten siellä somessa. Kiitos hei paljon vielä tästä, tähän webinaariin osallistumisesta ja nähdään taas seuraavalla kerralla. Moikka!